What up kaikille? Ja tänään me pelataan Critical Opsia, eli toi vähän niin kuin toi CSGO, mutta vaan kun ei tietokone on nyt tuolla jossain noin, niin en pelaa nyt sitä, vaan pelaan tätä näin. Tässä on vähän taustamusiikkiakin, eli mä puhun vähän kovempaa. Mä en oo mikään paras, enkä mikään huono. Mä oon semmonen keskitaso suunnilleen. Ja niin. Huhhuh. Ei taaskaan. Kattokaa paljon meillä on aikaa. Meillä on noin paljon aikaa. Vuodatus! Kerralla vaan täällä. Katsotaan vähän. Katsotaan paikkoja. Joo. Mä en kyllä mä liivaan, koska en mä halua olla tosiaan. Mennään Quick Playsta taas. Niin. Eli Plaatsassa pelataan ja me defusataan. Okei. Defuse. Mä en tiedä mitä tästä tulee. Tästä voi tulla ihan tätä kuraa. Tai ihan sika hyvä. Mulla on aina joskus silleen, että mä saan ihan sika hyvin. Ja joskus mä saan silleen, että mä saan ihan seka kuraa tästä pelistä. Toivottavasti täällä. Okei, eli nyt me löydettiin peli, jossa me voidaan pelatakin, ettei olla ainoat. Mulla vähän logi tää peli, kuten näette. Ja me joudutaan vähän aikaa spekteittaamaan tätä peliä, koska ei päästä vielä peliin, koska tässä on vielä näiden peli kesken. Mä aloitan rekordauksen sitten taas, kun näiden peli on loppu. Vähän kohta. Okei, eli vaihdettiin. Me aloitetaan ihan alusta. Tää on hyvä. Tuolla mä näin. Otetaan vaan täältä näin Smoke, Granu ja GSR. Nyt lagi. Ollaan tässä nurkassa ja otetaan tuosta tuo. Pitää olla valmiina, jos tuolla. Vois mennä täältä. Täältä näin, täältä. Salaisesta paikasta. Katsotaan, että kukaan ei oo täällä. Aha, mitäs nyt? Mennään. Mennään katteleen. Sieltä tuli tyyppi. No, nyt meillä on vähän enemmän rahaa. Ja nyt voidaan. Tää on aika vaikea, mutta mä otan MP5 tästä näin. Oho. Ai. Mulla lagaa kyllä. On mulla netti. No, nähdään sitten kun pääsen peliin.
No niin, nyt päästään peliin ja nyt meillä voi olla vähän enemmän chanceja vähän. Mä otan vaikka MP7 ja täältä näin granaatin. Ihan vaan granaatin. Oho, ne heittelee granuja, otetaan. Kuten mä sanoinkin, että tästä voi tulla todella hyvä tai todella huono. Mutta tästä tuli todella huono. No niin, nyt päästiin taas peliin ja otetaan P90 ja tuosta noin taas granaatti. Ja nyt tää on mun toka lempi. Tätä mä oon käyttänyt eniten. Jätän tähän näin. Granu sinne. Eho, eikä. Se meni sinne. Joku tuli. Tosta noin. Oi. Tästä on tullut aika huono roundi. Okei, meitä on kyllä 3. Eli me silti näin hyvin pärjäämme. Tässä. M4 Agua Marine. Mun mielestä tää on mun lempiase. Lähetetään flashbang. Tonne. Flashbang, mennään vähän tohon noin ja ollaan valmiita. Katsotaan, ettei joku tule. Joo, tuolla on joku. Aina häviää. Tää ei ole edes kivaa enää. Oi. Ja ne voitti. Mä luulen, että tää me ollaan hävitty, koska no. Kattokaa tuloksia. Kattokaa nyt tuloksia. Tonne no granu. Boom. Räjähti siihen. Jes, nyt me voitettiin. Ja mä olin elossa vielä, kun me voitettiin. Tää meni hyvin. Ostetaan pistooleista Dual MTX:t ja sitten vielä nämä muut granut täältä näin. Ja otetaan toi Kevlar ja helmetti. Nyt meidän pitäisi olla aika ready. Tää laki varmaan johtuu kuvauksesta, mutta no. Oi. Älä lakaa, please, älä lakaa. Ai. Oho. No niin. Yritetään olla salaisia ja mennään täältä. Ei tule mitään. Mennään täältä. Oho, siinä on joku. Yritetään tappaa tää tyyppi. Kunno. Lakaa. Ai, ei. Oi, ei. Tää ei mennyt ihan niin kuin me suunniteltiin, mutta se olisi tältä päivältä, jos se olisi. Ja tää olisi se olisi nyt. Se olisi moi tällä päivältä ja moi.